Seura- ja kerhotoiminta tavoittaa 70-80% nuorista jossakin vaiheessa heidän elämää ennen 20 vuoden ikää. Menestyksen avaimet on hanke, jonka päämäärä on edistää kokonaisvaltaista hyvinvointia nuorten harrasteryhmissä. Nykynuoret harrastavat liikuntaa vähemmän ja vähemmän, ruokailutottumukset huononevat jatkuvasti ja ruutuaika vain lisääntyy. Meidän täytyy tehdä jotain asialle. Meidän täytyy löytää nuorille menestyksen avaimet. Tämä on 5-vuotinen projekti ja me aloitettiin vuonna 2012. Tällä hetkellä projekti pyörii 4 eri kaupungissa. Me tarjoamme harrasteryhmille koulutusohjelmaa, josta nuoret voivat oppia terveellisiä elämäntapoja, koulutusta ja ajanhallintaa, sosiaalisia taitoja ja viimeisenä henkistä hyvinvointia. Terveellisiin elämäntapoihin kuuluu oleellisina osina hyvä ja terveellinen ravinto, yöuni ja urheiluvammojen välttäminen. Tätä ottaisi päivittäisiä, kuten vaikkapa se, että noin joka 5 urheileva nuori ei syö joka koulupäivänä aamiaista, niin sillä on nuorelle urheilijalle erittäin iso merkitys siinä, miten hän sitten jaksaa. Ensimmäisessä sessiossa käydään läpi nuorten kanssa, mitä terveellinen ravinto sisältää ja miten sitä voi helposti ja kätevästi saada nuoren urheilijan kiireisessä päivärytmissä. Nuorten kanssa puhutaan myös päihteistä ja niiden vaikutuksesta terveyteen. Alkoholin käytön osalta sellaisia tuloksia tuolta koululaistutkimuksista on tullut, että tällainen humalahakuinen juominen olisi se urheilijoiden ehkä haaste tässä. Et toisin sanoen he ei ehkä juo niin usein, mutta silloin kun juovat, niin juovat sitten muita enemmän ja humalahakuisemmin. Positiivinen kehitystrendi on ollut se, että tupakointi on vähentynyt selkeästi, mutta sitten vastapuolena on sitten se, että nuuskan käyttö taas on sitten selkeästi yleisempää, että jopa tuollainen 1/4 seuratoimintaan osallistuvan kokeilun nuuskaa. No uskoisin, että suurimmat haasteet on niin kuin ajanhallinnan kanssa. On koulua, täytyy olla vapaa-aikaa, on harrastusta, harjoittelua ja mikä tärkeintä, täytyy olla aikaa myös lepoa. Välillä voi jäädä jotain tekemättä niin kuin koulusta ja sitten pitää valita niin kuin kumpi on silleen vähän tärkeämpää. Siinä olisi kiva löytää joku tasapaino. No on se väli just, kun ei esim. Jaksa lukea kokeisiin. No pitää vaan tsempata, siis just niin kuin itsekuria. Oikeastaan niin kuin joka puolelta tulee vähän sitä vaatimustasoa lisää. Koulussa koulupäivät pitenee, siellä asiat vaikeutuu, harjoituksia tulee lisää, niistä tulee haastavampia. No, me harrastaa korista ja siihen menee keskimäärin joku 10 tuntia. Niin riippuu tosi paljon viikosta. Ja, niin. Näkki olla sellaisessa paletissa, että se aika käy vähin. Jos nyt vaikka ajatellaan sitä ravitsemusta siinä, niin että miten se ravitsemus rytmitetään sinne. Kyllä se vähän suunnittelua vaatii. Ei tule sitten sellaista loppuun palamista missään vaiheessa, vaan koululäksyt tulee tehtyä ja harkoistakin saadaan sitten se paras mahdollinen teho irti. Oletteko te paljon käynyt? Joo, vähän liikaa. Se on vaan periaatteessa turhaa. Sehän ei välttämättä aina, niin kuin sen urheilevan nuoren näkökulmasta katsotaan, niin se ruutu aika pahasta siinä, että kun tarvii sitten lepoa. Mutta se iso muutos tosiaan niin kuin nuorten ja varmaan kaikkien suomalaisten myös aikuisten osalta on se, että sitä ruutuaikaa tulee tänä päivänä niin kuin tosi paljon. Joskus käy just silleen, että mä vaan räplään kännykällä, vaikka pitäisi oikeasti nukkuu. Et nyt mä oon alkanut tajuta, että kuinka tärkeää nukkuminen on ihan oikeasti. Nuoret saavat ensimmäisen session aikana ajanhallintakaavakkeen, jota täyttämällä he voivat seurata omaa ajanhallintaansa. Mut nyt mä oon oppinut sitä menestyksen avaimen avulla just sellainen kontrolloimaan sitä aikaa sellainen, miten sitä voi niinku hallita. Muistaa rentoutua tarpeeksi ja silleen pitää itsestään huolta, että jaksaa koriksessa ja pitää lepää tarpeeksi. Sosiaalisten taitojen osuudessa keskitytään puhumaan ryhmäpaineesta, päihteistä, ryhmätyöstä sekä suorasta ja epäsuorasta kommunikaatiosta.
ryhmäpaine, joka tapauksessa niin tuo joko suuntaan tai toiseen vähän sellaista niin kuin asenneilmapiiriä, että onko ne päihteet jotenkin mielenkiintoinen juttu vai onko ne sitten sellainen, että niihin kielteisesti suhtaudutaan tai muuta. Parhaimmillaan tietysti positiivisesti menee siihen terveeseen suuntaan se ryhmäpaine. Ja sitten kuitenkin tietysti toisaalta meillä on myös esimerkkejä, että se ryhmäpaine saattaa esimerkiksi päihdekokeiluita kasvattaa. Urheilussa nuoret kohtavat usein ryhmäpaineita menestymisen toivossa. No kyllä se tästä itsetuntemuksesta lähtee justiinsa ja siitä, että tunnistaa niin kuin sen oman vaikutuksensa ryhmään ja toisaalta ryhmän vaikutuksen itseen. Että tehdään siitä tietosta ja harjoitellaan sitä näin päin, niin sieltä kautta se lähtee. Hei, no. Mielenterveysjuttu. Henkinen hyvinvointi. Oli vaikeeta. Henkinen hyvinvointi on tärkeää. Menestyksen avainten viimeinen osio on henkinen hyvinvointi. Terveelliset elämäntavat, koulutus ja ajanhallinta sekä sosiaaliset taidot ovat tärkeitä, mutta niidenkin osaaminen ei aina takaa henkistä hyvinvointia. Tänään käsitellään henkistä hyvinvointia. Eli puhutaan semmoisista asioista, mitkä liittyy siihen minun itseeni ja siihen, että mitä mä osaan tehdä, mitkä on mun vahvuuksia, missä mä olen hyvä, missä mä haluan kehittyä, koska ne on äärimmäisen tärkeitä senkin takia, että osataan toimia myöskin ryhmissä ja erilaisissa joukkueissa. Kun mä ensin opin tuntemaan itseäni, niin sitten mä pystyn toimimaan muiden kanssa. No siis tää on kakkoskoulutus, eli toinen sessio. Mä oon tavannut kerran aikaisemmin jo nää pojat. Tänään oli toi menestyksen avaimet koulutus. Ja... Mitä jää päällimmäisenä mielellä tänne? No varmaan se, että täällä niinku saa vapaasti puhua ja ei kerrota kellekään, jos olisi tehnyt jotain vähän tyhmempääkin. Tämä on hirveän hektistä aikaa, mitä eletään. Kaikilla on kiire ja unohdetaan antaa sitä positiivista palautetta ja sitä hyvää mieltä tuottaa nuorille. Käsitellään myös epäonnistumisia, miten niistä päästä yli. Esimerkiksi epäonnistumisia sattuu urheilussa jatkuvasti. Se suhtautuminen, mitä valmentaja suhtautuu siihen johonkin epäonnistumiseen, vaikkapa loppuottelussa niin kuin oikein isoon virheeseen, niin sehän sanelee sen, että miten se nuori sitten oppii niin kuin pääsemään siitä yli ja menemään eteenpäin. Liikakilpailu, se on merkittävin motivaatiota alentava tekijä. Totisuus, aikuislähtöisyys. Siinä nyt on varmasti kolme tuollaista tutkimuksenkin osoittamaa eniten motivaatiota heikentävä tekijä. No tänään on saanut just enemmän sitä, että jos epäonnistuu jossain, niin siitä ei saa jäädä siihen kiinni, vaan me ajattelee niin kuin tulevaa, ettei sit enää mokaa siinä kohtaa ja sit saa itseluottamusta. No tarvii olla se motivaatio ja halu kehittyä ja tietenkin pitää olla se rakkaus siihen lajiin, että sen pitää olla sitä, mitä sä haluat tehdä. Pitää niinku vaan jatkaa eteenpäin, että vaikka harmittaisi. Niin. Esim. Mun polvilumpio meni. Selkeästi huomaa, että masentuu, niin sit tällaiset niinku auttaa just ajattelee positiivisemmin ja silleen vielä pystyy nousee. Menestyksen avaimet -hankkeessa on vahvuutena se, että tässä on mukana valmentajat ja ne nuoret ja vanhemmat, tämä koko kolmio. Tänään oli vanhempainilta. Paikalla oli tosi mukavasti vanhempia. Tänään käytiin mun mielestä ihan hyvin läpi sitä, että mitä tämän projektin puitteissa on pojille koulutettu ja kerrottu. Eli tässä illassa siis tapahtui se, mitä parhaimmillaan tapahtuu. Eli mä olin yhdessä hetkessä 10 minuuttia aivan hiljaa, kun ne vanhemmat alkoi juttelemaan keskenään. Ja vei niin kuin asioita eteenpäin ja tuli monia teemoja, mitä he niin kuin nosti sitten vielä, niin kuin, mikä sai heidät vielä keskustelemaan lisää näistä aiheista ja mitkä niin kuin koski just heidän joukkuettaan ja mihin he toivoivat, että seura esimerkiksi puuttuisi paremmin tai näin, niin todella hyvä ilta. Sanotaan näin, että noin 99 syntyneitä poikia, ne on tällä hetkellä yläasteella murrosiässä. Kaikki tietää, millaisia murrosikäiset kundit, että niillä on niin taistelemista sen murrosikäiset kanssa. Sitten kun ne joutuu taistelemaan tämän urheilun ja muun tällaisen kanssa, niin siinä ehkä pitää vaan niin katsoa, että se laiva ui oikealla väylällä vanhempana. Eikä niin kuin tämä vanha sääntö, että ole paikalla, älä puutu.
liikaa, mutta toki sitä pitää seurata. Ja sitten tietysti kun on tuollaisesta urheilusta kysymys, niin muistaa vähän tarkkailla sitä kundia. Niin noissa meidän kyselyissä he kyllä sitten nuoret urheilijat erityisesti niin kertoo, että vanhempien tuki, kannustus ja rooli ylipäätänsä niin on merkittävä. Et kyllä meillä ainakin sen jälkeen, kun poika oli täyttänyt lakun, niin kyllä meillä sen jälkeen heräsi keskustelu. Ja ehkä tämä auttaa siihen, että näitä asioita, jos sä spontaanisti otat esille, niin se voi olla tosi vaikea. Tämä on hyvä keino tuoda, niin kun kissa on nostettu pöydälle, niin se on siellä pöydällä ja sitten voidaan puhua aika avoimesti. Tähän on noiden urheilevien nuorten hyväksi. Tavallaan on ainakin niin kuin joukkueella hetki, että yhteisesti puhutaan näistä asioista. Mutta täytyy muistaa, että vanhemmat ei ole niitä, jotka harrastaa sitä urheilua, vaan ne kundit. Ohjelma toteutuu seuran tai kerhon yhden toimintakauden aikana. Kauden aikana hankkeen koordinaattorit tulevat pitämään ryhmän kanssa 3 sessiota, joiden jälkeen nuoret saavat tehtäviä. Ohjelman onnistumiseen tarvitaan niin hankkeen koordinaattorin, ryhmän aikuisen vetäjän, nuorten urheilijoiden, kuten myös vanhempien tukea. Silloin vuonna 2011, kun sitä ensimmäistä hakemusta käsiteltiin ja mietittiin sitä rahoituspäätöstä, niin siinä oli paljon hyviä elementtejä, eli ei kiinnitetty huomiota vain yhteen osa-alueeseen, vaikka nuoriin ja päihteiden käyttöön tai miten saada nuoret liikkumaan, vaan otetaan niin kuin nuori kokonaisvaltaisesti huomioon sillä tavalla, mikä niin kuin nuorta voisi kiinnostaa. Lisäksi siinä niin kuin jo hakemusvaiheessa niin oli hyödynnetty todella hyvin erilaisia tutkimuksia. Niiden kautta sitten rakennettu sitä hanketta. Et etenkin nyt 3 vuotta myöhemmin, niin nyt RAY korostaa järjestölle sitä, että pitäisi olla sitä tarvetta kuvattuna ja mihin perustuu se toiminnan suunnittelu, mutta että tässä hankkeessa oltiin tavallaan vähän jo edelläkävijöitä. Kyllä se mun mielestä se urheiluosaaminen ja tämmöinen on niin kuin Suomessa ja jääkiekossa varsinkin niin aika hyvällä kantimella. Kyllä se enemmän on sitten noi itseluottamus ja henkisen valmentamisen ja valmentautumisen puolet. Tämä on mun mielestä ainakin yksi sellainen, mikä kannattaa tätä projektia jatkaa. Että ei varmaan mene rahat hukkaa, että vanhempien kouluttaminen ja seuratoimien kouluttaminen on siinä iso työsarka. Kandeja jatkaa. Menestyksen avaimia tarvitaan myös siihen, että samalla tavalla kuin kukaan nuori ei ole huippu-urheilija ilman harjoittelua, niin ei näe myöskään nämä elämäntavat ja menestyksen avaimen osa-alueet ole automaattisesti kunnossa. Kokonaisvaltaisesti urheilijaksi kasvaminen tarvitsee muutakin kuin pelkkää lajiharjoittelua. Tärkeimpänä mä näen sen tavoitteen niin kuin hankkeen kannalta, että nuorilla on parempi olla kaikin puolin. On siis tämä ollut hyödyllinen silleen, että no täällä on siis niinku saanut tietää paljon kaikkea ja oppinut just, että niinku terveellisiä elämäntapoja tällaista. Joo, kyllä tämä oli hyvä juttu ja opettavainen. Täältä niinku löytyi silleen, että noi kaikki 4 tärkeitä asiaa, mitä täytyy olla, että pystyy kehittyä siihen huippu-urheilijaksi ja sitten ruokavalioita ja tollaista. Niin, että se olisi niinku sellainen hyvä monelle nuorelle sellä urheilijalle, jos nekin oppisi just tällaisia asioita. Kun siinä on aika paljon hyötyä sellainen. Positiivinen vastaanotto oikeastaan kaikissa seuraissa. Oikeastaan tulijoita olisi enemmän kuin on mahdollisuutta tehdä. Yhtenä hienoa juttuna on tämä laajennus, eli Pirkanmaan musiikkiopisto on lähdössä mukaan tai lähtee mukaan. Ja sitten Tesoman yläasteen kanssa myös kouluyhteistyö. Me halutaan kohdata myöskin muita nuoria kuin vain urheilun parissa olevia nuoria, että on kaikille tarkoitettu. Tampereen alueella tämän hankkeen ohjelman vastaanotto on ollut äärettömän positiivinen ja hyvä ja tälle on kysyntää ja tälle on tarvetta. Toivomme, että voimme tulevaisuudessakin tarjota nuorille, heidän joukkueille, ryhmille sekä vanhemmilleen menestyksen avaimet.